Moikka. Markulla oli todella hyvä alustus tähän näin, varsinkin siinä alkupuoliskolla. Kiitos siitä. Kuinka moni teistä käyttää jonkinnäköisiä digitaalisia hyvinvointisovelluksia tai laitteita? Teistä suurin osa. Kuinka moni teistä käyttää niitä päivittäin? No se tiputti jo osan pois. Hyvä. Mä ajattelin, että mä kerron vähän niin kuin omaa tarinaa tässä ja sen kautta päästään tähän asiaan vähän syvemmälle sisälle. Niin jos teillä tulee tämän puheen aikana jotain, että ette ymmärrä mitä mä sanoin tai olette ihan täsmälleen eri mieltä jostain mun kanssa, niin sit voidaan keskustella puheen aikanakin, mutta muuten niin yritetään pitää, mä uskon, että tästä tulee keskustelua, niin pidetään keskustelua siellä lopussa. Tai mä toivon, että tästä tulee keskustelua, katsotaan miten käy. Mun ammattitausta on aika pitkä. Mä oon aloittanut varmaan 13-14-vuotiaana kesätöistä IT-alalla, mutta sitten siitä armeijan jälkeen niin ollut rakentamassa digitaalisia sovelluksia. Mä oon nyt 40-vuotias, eli sit voi laskea suurin piirtein reilu 20 vuotta, mitä me ollaan näitä tehty. 400 projektia taustalla, joista sanoisin, että 50 on jollain tapaa hyvinvointia ja terveyteen liittyviä. Perustin muutaman muun kaverin kanssa tämmöisen Kehonet-palvelun 2001-2000 jotain sellaista, joka oli siihen aikaan varmaan Suomen suosituin hyvinvointikeskusteluryhmä, mihin sitten tuli myöhemmin kaikkea erilaisia työkaluja, ravintolaskuria ja muita. Se oli ihan mielenkiintoinen. Mä en ole enää siinä mukana, mutta mä oon tavannut siellä mielenkiintoisia ihmisiä, tosi mielenkiintoisia keskusteluita ja oppinut tosi paljon sieltä. Se oli tämmöinen ehkä ensimmäinen semmoinen oikea hyvinvointiprojekti, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten me ollaan rakennettu päivätöissä tämmöinen WordConnect-niminen palvelu. Kuinka moni teistä harrastaa crossfittiä? Ei yhtä, yksi. Mutta sä käytät WordConnectia. Noniin. Kyllä mä muistan. Käyt vielä musaleillakin, hyvä. Mutta joo, WordConnect-palvelu on siis ihan kansainvälinen palvelu. Meillä on 120 000 käyttäjää siellä. Käytännössä kaikki suomalaiset crossfittajat käyttää WordConnectia. Siellä harrastetaan siis treenien seurantaa, mutta yhteisöllisyys. Mä en puhu ihan hirveästi näistä niin kuin sosiaalisen puolen jutuista tänään, mutta siellä on yhteisöllisyys isossa roolissa, kannustus, motivointi, tällainen. Ja sitten isossa roolissa myös laskutus. Muistat käydä maksamassa ne laskut pari auki. No joo, eteenpäin. Mä oon myös stand-up-koomikko. Semmoista, se on ehkä hyvä tietää tähän pohjalle. Semmoista 100 keikan vuositahtia teen. Eli puhutaan paljon sarjayrittäjistä. Mä sanoisin, että mä oon niinku rinnakkaisyrittäjä. Mulla on niinku samaan aikaan ihan liikaa näitä juttuja. Liikaa näitä juttuja menossa. Hyvinvointitaustasta ehkä niinku urheilu ei ala-asteella kiinnostanut ihan hirveästi, mutta sitten yläasteella innostuin jenkkifutiksesta, kävin pelaamaan maajoukkuessa. Sen jälkeen brasilialaiset jiu-jitsu, siinä jenkkifutiksen aikana ehkä sitten innostuin punttisalista ja siellä oli tämmöistä peruspodaustyyppistä treeniä. Mutta se oli semmoinen, niinku, että hyvinvoinnin, oman niinku semmoisen oikean hyvinvointi alkoi niinku kiinnostaa siinä vaiheessa. Mä oon Suomen ensimmäinen crossfit-harrastaja. Tää on todistettu ihan oikeudessa asti. Se on pidempi tarina, ei mennä siihen nytte. Mutta pitkään sitä tiennyt 2003 vuodesta asti. On myös podcast ja useampi podcasti, mutta Lepopäivä on semmoinen suosittu hyvinvointialan podcasti. Mä teen sitä tämmöisen hyvinvointivalmentajan Jaakko Savolahden kanssa. Sitä on tehty nytte 6 vuotta tai itse asiassa 7. vuosi lähtee käyntiin. Valmennan edelleen välillä crossfittiin, mutta enemmän ehkä nyt panostanut yhteen urheilijaan, joka Anni Vuohijoki menossa Tokion olympialaisiin ja auta häntä oheisharjoittelussa. Siinä on ehkä tämmöinen mun hyvinvointitausta hyvin nopeasti ja summattuna. Siellä on myös muita lajeja ja kaiken näköistä säätämistä ollut. Mutta mä en itseni ihan hirveästi analysoi tai diagnosoi, että mikä mussa on pielessä, mutta mä vaan koen, että mä innostun tosi paljon erilaisista asioista ja mä tykkään tehdä paljon asioita. Mä en tykkää olla ihan hirveästi paikallaan. Ja mä kuulen sitä usein, että toi kuulostaa ahdistavalta, onko sulla ystäviä, onko sulla perhe-elämää. On, ja, mutta se ei ehkä aina, varsinkin nuorempana, kun lähti tähän hommaan, niin se oli ehkä hieman tämmöistä nuorella tanssimista. Koin ehkä silloin aika paljon stressiä, en koe enää juuri ollenkaan stressiä tai ainakaan myönnä sitä. Mittarit onneksi kertoo sitä. Ja se ehkä ajoi sitä alkuvaiheessa, varsinkin nuorempana, koska palautui paljon helpommin, niin kahvia tuli vedettyä aika paljon. Yksi hyvinvointivalmentaja kysyi multa joskus sitä, että paljon sä juot kahvia? Sitten mä sanoin, että en mä nyt paljon juo. Sä kysyi, että kuinka paljon sä juot kahvia?
Sitten mä aloin laskea, 20 kuppia meni silloin ja niin kuin päivässä. Ja en mä kokenut, että siitä oli mitään haittaa, mutta mä olin siitäkin asiasta väärässä. Mutta yleisesti niin kuin ton urheilun kautta mua on ehkä kiinnostanut optimaalinen kehittyminen. Ja kun mä sanon optimaalinen, niin varsinkin alkuaikana se tarkoitti oikoteiden löytämistä. Silloin kun mä aloitin punttisalilla käynnin, niin mä kyselin pidempään siellä käyneiltä ihmisiltä, että mitä mun pitäisi tehdä, pitäisikö mun syödä tätä lisäravinnetta ja näin ja näin ja näin. Ja kaikki sanoo sitä, että syö terveellisesti, nuku paljon, treenaa kovaa, mutta älä liikaa. Nyt 25 vuotta myöhemmin mä oon niin kuin ymmärtänyt, että tämä on itse asiassa ihan totta, että näin tätä pitäisi tehdä, mutta siinä meni 25 vuotta. Mutta nämä sovellukset ja muut, mitä me käydään läpi kohta, niin ne on ehkä hiljakseen saanut mut opetettua tähän. Toki siellä on ollut valmentajia ja muita ja lukenut paljon ja näin poispäin, mutta se ei olisi ehkä ilman näitä sovelluksia tapahtunut tai dataa. Ja mä oon siis itse oppinut, oon käynyt jotain valmennuskursseja ja muita, mutta siis sanoisin, että en ole missään nimessä akateemikko, en tule viittaamaan yhteenkään tutkimukseen, voin teille kaivaa niitä, jos sopivasti löytyy sellaisia, mutta enemmän tekemisen kautta ja itse oppineena. Myös tuo ammattipuoli, niin ei siellä ihan hirveästi ole mitään kouluja käyty. Kuukausi teknillisesti yliopistoon. Ehkä näistä digipalveluista tai mittareista, jos lähdetään liikkeelle, niin sykevyö oli ensimmäinen juttu, mitä mä oon käyttänyt. Ja mitä sykevyö opettaa? Opettaa sen, että sä tiedät, että kun sun syke on 175, niin se tuntuu tällaiselta. Ja sä opit sen, että miten sä saat sen sykkeen 175. Ja sitten sä opit sitä, että okei, että se syke kehittyy myös treenistä, että välttämättä sitä ei enää ehkä saakaan niin helposti sinne ja tuntemukset vaihtelee ja näin poispäin. Mutta tämä oli ensimmäinen NS-mittari, mitä mä käytin. Mutta siitä jo mä innostuin, että tämähän on tosi hienoa. Mutta sitten alkoi painoluokkalaji kiinnostamaan, eli brasilialainen jiu-jitsu, siellä piti tiputtaa painoa. Ja miten painoa tiputetaan, syödään vähemmän kuin kulutetaan. Finelin kanta, mä en tiedä, Finelihan vieläkin on olemassa, nykyään siellä on hieno käyttöliittymä. Silloin se oli semmoinen CD-ROMilla tuli semmoinen tietokanta. Se oli hieman haastavaa käyttää, mutta sitten mä tajusin, että hetkinen, meillä on tämä Kehonet-palvelu, että ehkä muutkin haluaisi käyttää ravintolaskuri. Me rakennettiin ravintolaskuri, mutta tässäkin on ehkä kuvaavaa se, että en mä rakentanut tätä kellekään muulle kuin itselleni. Se oli se mun ensimmäinen, tosi egoistinen lähtötapa tai lähtökulma. Näkökulma siihen, että mä halusin rakentaa itselleni työkalu, mitä mä voin käyttää, millä mä voin tiputtaa painoa, ja sitten mä annoin sen muille myös käyttöön. Se varmaan jossain muodossa löytyy edelleen tuolta, en suosittele kyllä sitä enää. Sitten alettiin mennä jo vähän syvempiin vesiin. Tämä on mun mielestä edelleen tarkin unenseurantaa löytyvä kuluttajatuote. Firma meni tosin konkkaan, että ehkä jostain eBaystä voi löytää vielä. Tämä oli tarkin, mutta ei helpoin tai kätevin. Se oli siis tämmöinen päähän laitettava panta, minkä päässä nukuttiin yöllä. Mikään muu näistä unenseurannoista ei seuraa aivoa, mitä aivoissa tapahtuu. Tämä teki sen. Ja tämä oli tosi tarkka ja sieltä jo löytyi tämmöisiä tiettyjä oppeja. Mä näin jonkun esimerkin. Esimerkiksi se, että syvää unta tulee enemmän, kun mä nukun villasukat jalassa. Ei olisi tullut mieleen. Tai se, että kuinka paljon vaikuttaa se, että makuuhuone on pimeä. Kaikki tietää, että unihygienia on tärkeää, pitäisi olla pimeätä makuuhuoneessa, mutta mitä se oikeasti vaikuttaa? Ja se, että kun me tehdään jotain muutoksia hyvinvointiprojekteissa varsinkin, jos me pystytään jollain tapaa visualisoimaan ja kertomaan, että tämmöistä nyt tapahtuu, tämä vaikutus ei ehkä näy sun vaikka painossa vielä 2 vuoteen, mutta hyviä asioita tapahtuu, vireystila nousee ehkä hiljakseen, niin tämä oli ehkä semmoinen, että okei, mua alkoi oikeasti kiinnostaa, mä voin vaikuttaa mun unenlaatuun, ja mä saan siitä jotain hyötyä. Sitten alkoi kiinnostaa jossain vaiheessa kahviuoni aikana niin palautuminen enemmän. Ja First Beat on ihan loistava työkalu siihen. Ja tämä oli ensimmäinen tavallaan kerta, kun mä kuulin sykevälivaihtelusta HRV:stä. Ja HRV käytännössä kertoo, että kuinka stressaavassa tilassa sun keho on sillä ajan hetkellä. Eli tuolla niin näkyy vihreät on palautumista, eli ei stressiä, punainen on stressiä, ja First Beatillä toi sininen taisi olla treeni. Joo, on. First Beatin ongelma oli se, että se kestää käytännössä 3-7 päivää se mittaus, sitten menee 1-2 viikkoa, kun valmentaja kertoo sulle ne tulokset ja lähettää sulle tämmöisen graafin. Nyt
ajatuksena se, että jos mä haluaisin vaikka vähentää stressiä, juoda vähemmän kahvia, koska se vähentäisi mun stressiä. Jos mä juon nyt kahvia mittauksen aikana, niin mun pitää odottaa käytännössä viikko kaksi, ennen kuin mä tiedän, mitä se kahvi teki mulle. Tai vielä joku haastavampi, että meditaatio, se vähentää stressiä. Se on vaikeaa jo nytte, mutta mä en tiedä tuloksia siitä, kun vasta viikkojen päästä. Eli se viive oli mun mielestä vähän ongelmallista. Mä sain tavallaan tietää, että mä en palaudu, ja nyt mun pitää alkaa tekemään tämmöistä isoa elämäntapamuutosta, mutta tulokset kuulet myöhemmin. Niin se ei jotenkin mulle ollut riittävän motivoivaa. Mutta edelleen suosittelen First Beatia tällaiseen niin kuin pistotarkastukseen. Sitten alkoi tulemaan applikaatioita puhelimiin, ja alkoi löytyä tämmöisiä sykevälivaihtelumittareita, jotka käyttää sykevyötä. Eli se pystyy puhelimessa laittamaan sen mittauksen päälle ja mittaamaan sen sykevälivaihtelu. Ongelma oli se, että sykevälivaihtelu, tai tämä mittaus tehtiin joka aamu, kun sä heräät. Ja kun mä herään, niin mun ensimmäinen fiilis ei ole se, että ei ole mikään ei stressaa, mikään ei häiritse, vaan se on yleensä sille, että mun pitää lähteä töihin, mun pitää tehdä nämä asiat, jolla mä oon stressaantunut. Niin se ei ehkä mitannut sitä mun palautumista niinkään, vaan mittasi sitä, että kuinka stressaantunut mä oon aamuisin. Ja tähän ei oikein niin kuin hetkeen löytynyt mitään fiksua ratkaisua, kunnes sitten alkoi tulemaan vähän erilaisia palautumistyökaluja. Tämä mittasi osittain sykevälivaihtelua, mutta myös sitten hermoston palautumista sähkön avulla. Eli siinä oli käytännössä, olikohan se tuossa etusormen kohdalla ja sitten peukalossa jännite, jonka välillä se jotenkin mittasi siitä, että kuinka hyvin se sähkö siellä liikkuu, ja sitä kautta ne pystyi päättelemään, kuinka palautunut hermosto on. Tämä oli jo vähän kivempi, mutta myöskin mittaus aamuisin, ja mä en halua herää siihen, mä annan itselleni pieniä sähkösokkeja. Se ei ollut niin kuin mun mielestä palkitsevaa. Et vaikka sai ihan hyvää dataa, niin se, että mä alan sähköttämään itseni aamulla, niin ei jotenkin kuulostanut fiksulta tai kivalta. Sitten suomalainen tuote, Enfit. Tämä alkoi olemaan jo niin kuin lähellä sellaista niin kuin järkevää kuluttajatuotetta. Asennetaan patjan alle, mittaa liikkeestä sitä, että mitä sä hengität, mikä sun syke on, palautumista sen sykevälivaihtelun avulla. Ja sun ei tarvitse tehdä mitään. Sun ei tarvitse edes avata applikaatio aamulla, se kerää sitä dataa koko ajan ja sit sä voit katsoa sitä. Ongelma oli se, että vaikka he sanoo, että kaksi henkilöä pystyy siinä samassa sängyssä mittaamaan ja tunnistaa, että kummasta on kyse, niin ei pidä paikkaansa. Tämä ei ollut kovin tarkkaa sitten loppupeleissä, ainakaan mun kohdalla. Olin hieman pettynyt siitä, mutta idea oli jo mun mielestä hyvä, että sun ei tarvitse tehdä mitään, että sitä dataa alkaa kertymään. Se on ehkä se datan keräyksen kannalta niin kuin hyvä juttu tässä. Sitten on tullut Withings, joka oli sitten jonkin aikaa Nokian omistuksessa, älyvaako ja näitä on vaikka kuinka paljon. Mun mielestä hyvä esimerkki kans siitä, joka aamu astut vaalle tai milloin ikinä haluatkaan mittaa, ja sitä dataa alkaa kertymään. Sun ei tarvitse edes katsoa sitä, mikä se luku tänään on, vaan sä voit katsoa sitä kehittymiskäyrää pitkällä aikavälillä. Tää oli mun mielestä vaan niin kuin tavallaan tosi helposti tehty olemassa oleva tuote, mistä tehtiin paljon älykkäämpi. Ja sitten samalla voidaan nykyään mitata vaikka rasvaprosenttia, arvioida sitä sykettä ja sydämen kuntoa, ja siellä on vaikka mitä veden määrää kehossa ja näin poispäin. Sitten ehkä nopeasti vielä ennen kuin mennään näihin oppeihin, niin mitä mä nykyään teen, en suosittele vaan teen. Uneen Oura on mun mielestä aika pätevä. Lähinnä sen takia, että se on sormessa oleva sormus. Sitä ei tarvitse lataa kuin ehkä kerran viikossa. Se kerää dataa siitä unesta ja toki aktiivisuudesta ja näin poispäin. Ouran ongelma ehkä yleisesti on se, että ihmiset ajattelee, ja suomalaiset usein muutenkin ajattelee, että niiden lukujen täytyy olla tarkkoja. Et paljon mä absoluuttisesti saan syvää unta. Ja se tietyssä tilanteessa on esimerkiksi tärkeää, mutta Ouran kohdalla se on mun mielestä irrelevantti kysymys. Ne ei ole tarkkoja, mutta koska se mittaus tehdään samalla tapaa koko ajan, niin trendit eli muutokset pystytään tunnistamaan. Jos sun Oura-mittauksen perusteella syvän unen määrä on lisääntynyt, niin se todennäköisesti on lisääntynyt. Mutta esimerkiksi mulla, mä oon tehnyt oikean unitutkimuksen, niin mun syvän unen määrä ei ole se, mitä Oura kertoo sen olevan. Silti ne opit, mitä mä saan sieltä, niin on fiksuja. Se on mun mielestä vaan jotenkin, en mä tiedä, olisimme niin insinöörimäisiä,
ihmisen Suomessa, että jos lukema ei pidä paikkaa, me ollaan saman tien silleen, että ei tätä kannata käyttää. Tuosta saa varmasti hyviä oppeja. Ongelma on ehkä sitten osalla ihmisten kanssa, tai niin kuin kuluttajasovellus, tai hyvä esimerkki kuluttajasovelluksesta, urheilijalle tämä Oura ei ole välttämättä muuhun kuin unen seurantaan, niin hyvä, eli liikuntasuositukset on liian pieniä. Myöskin se palautumissuositus on vähän silleen, että urheilijan pitää välillä treenata ilman palautunutta tilaa. Eli se ei ehkä urheilijoille ole mikään paras mahdollinen, myöskään sitä oikein kaikessa urheilussa voi käyttää. Stressi edelleen kiinnostaa sykevälivaihtelu. Nykyään Garminilta esimerkiksi löytyy First Beatin teknologiaa käyttäviä tuotteita, jotka koko ajan mittaa stressitilaa. Eli voitte tulla kysyä puheen jälkeen, paljon mun stressipiikki oli tässä puheen aikana, niin se on tiedossa, mitataan koko ajan sitä sykevälivaihtelua. Taas sama juttu, mun ei tarvitse tehdä mitään, mä pidän kelloa kädessä ja sitä dataa kertyy. Mä pystyn saman tien katsomaan, että jos mä pitäisin tässä 20 minuutin meditaatiosession kesken esityksen, kuinka se laski mun sykevälivaihtoja tai stressitasoja, eli nosti sykevälivaihtelua kaikille, ketkä sen tietää. Mun mielestä tämä on niinku ehkä itselle ollut semmoinen tärkeä juttu. Mä pystyn tunnistamaan, mitkä tilanteet on mulle stressaavia, miltä stressi tuntuu, mitä mä voin tehdä, että mä en ole niin stressaantunut. Tämä on ollut tosi hyvä työkalu mulle. On myös vähentänyt kahvijuontia. Sitten ehkä, mihin viittasin, että palautuminen urheilun osalta, niin Oura ei ole siihen ehkä paras mahdollinen. Käytän tämmöistä jenkkituotetta kuin Whoop. Whoop on myös sykevälivaihteluun perustuva yön aikana, mutta sitten päivän aikana kuormitusta seurataan sykkeen kautta. Ja Whoopin mun mielestä se loistava idea on siinä, että Oura kertoo sulle käytännössä aamulla, että näin huonosti sä nukuit, näin huonosti sä oot palautunut. Whoopi kertoo, että illalla, jotta sä oot huomenna palautunut, sun pitäisi mennä nukkumaan tähän kellon aikaan ja nukkuu näin pitkälle. Eli se yrittää vaikuttaa siihen mun käyttäytymiseen vähän eri tavalla kuin Oura. Oura ehkä sanallisesti syyllistää. Tää motivoi ja kannustaa, että hei, jos sä haluat huomenna treenaa, niin mene nukkuu 9. Mulle se toimii ihan eri tavalla. Plus sitten tässä tämä kuormituksen seuranta on paljon järkevämmällä tasolla urheilijalle kuin peruskonsultille. Sitten kello, mitä mä en käytä, mutta on testannut, Apple Watch. Siinä oli mun mielestä ihan loistava esimerkiksi tämä aktiivisuusmotivaattori. Eli he puhuu tämmöisistä renkaista, jossa sitten seurataan sitä, että kuinka paljon sä istut, tai itse asiassa kuinka paljon sä seisot, kuinka paljon sä liikut ja kuinka paljon sä oot treenannut, urheillut tai liikkunut. Ja noin renkaat on tarkoitus saada joka päivä täyteen. Ja aina kun sä katot sitä kelloa, sä näet, että kuinka paljon sun pitäisi tänään vielä liikkua, kuinka paljon sun pitäisi tänään seistä. Ja sit kun sä saat sen renkaan täyteen, niin sit tulee niin hienon näköinen animaatio, että joka kerta tulee silleen, että vitsi, mä oon seissyt tänään hyvin. Ja sit siellä oli mielenkiintoinen EKG, millä mä esimerkiksi pystyn, mulla on siis rytmihäiriöä. Joka kerta kun mä menen lääkärille, niin sanon, että sulla on rytmihäiriöä, se on testattu, se ei ole vaarallista. Mutta mä oon aina jäänyt vähän silleen, enkä mä oon kysynyt, ehkä se johtuu siitä, mä en ole kysynyt, mitä mun pitäisi tehdä tälle, pitäisikö mun tehdä tälle jotain. Mutta ton avulla mä pystyn tunnistamaan, mitkä ne tilanteet on, milloin mulle tulee rytmihäiriöä, milloin, miltä se tuntuu, en mä ollut sitä tiedostanut. Kerran mä kättelin lääkärin ja sanoin, että sulla on rytmihäiriö. Aha. Niin tän avulla mä pystyn tunnistamaan ne. Ja esimerkiksi nikotiinituotteet jäi pois saman tien. Että jos mä haluan rytmihäiriö, niin ei muuta kuin nuuska huuleen. Sitten ehkä semmoisia yleisiä oppeja. Eli vähän mitä tuossa tulikin, niin kuin tavallaan, että mitä automaattisempi se tuotteen käyttäminen on, mitä helpompaa se on, niin sitä todennäköisemmin sitä käytetään. Just se, että sä voit vaan laittaa sen päälle ja unohtaa sen, niin se on ehkä semmoinen niin kuin mittaamisen osalta tärkeä juttu. Se, että tulee mitattua. Sitten se, että miten me tuetaan, mikä ikinä se sun tavoite onkaan, miten me tuetaan sitä. Ja se voi olla ihan vaan, että käytetään erilaista kieltä. En mä nyt viitti liikaa sitä Ouraa mollata, mutta se, että ei se auta, että hyvänä päivänä tulee, että nyt voit tehdä mitä vaan. Ja sitten suurena osana päivinä, esimerkiksi jos olisi huono palautuminen,
niin tulee vaan, että älä tee tänään mitään. Eikä tule mitään suosituksia, ei tule mitään kannustusta, mitä sun pitäisi tehdä. Ja sitten ehkä se iso pointti on se, että näistä ratkaisuista, jos lähdetään vaikka siitä sykemittarista, 20 vuotta sitten sykemittarit ei ollut kuluttajatuotteita, niin ei ollut kovin helppo käyttää. Tai se unimittari, mikä laitettiin päähän, joka mittasi niitä aivokäyriä yön aikana, ei se ole kuluttajatuote, vaan se on jollekin kiinnostuneelle ihmiselle, ehkä urheilijoille, mutta ne ei ole vielä sillä tasolla, että kuluttajille voitaisiin sitä massalla markkinoida tai THL-näkökulmasta, niin että miten me saadaan ihan kaikki käyttämään niitä. Ei saada. Se tulee vasta myöhemmin. Niitä pitää kehittää. Ja yksi iso pointti on se, että minkä takia ihmiset ei käytä näitä urheilijoiden sovelluksia, että ostetaan niitä härpäkkeitä ja ei käytetä niitä, niin johtuu siitä, että urheilija ei tarvitse motivaatiota sen käyttämiseen. Sillä on jo se joku iso tavoite, mitä se tavoittelee, ja se ymmärtää ne hyödyt. Elämäntapamuutoksissa on vähän hankalampaa. He tarvitsevat sitä motivaatiota enemmänkin. Toki osa urheilijoistakin tarvitsee. Sitten ehkä ylipäänsä se, että miksi mitata. Ihan vaan se, että jos te mittaa, niin todennäköisesti te ette keskity siihen aiheeseen ihan hirveästi. Jos te mittaatte ja päivittäin vaikka katsotte niitä lukuja, niin kyllä teitä alkaa kiinnostaa se. Varsinkin jos se muuttuu se luku. Mä oon sanonut joskus tuossa WordConnect-palvelusta, missä me seurataan esimerkiksi voimatuloksia. Sanotaan vaikka kyykky, tai penkkitulos on paljon kivempi. Penkkitulos, jos se pysyy samana, se motivoi, sä haluat se ylös. Jos se menee alas, se motivoi, sä haluat se ylös. Jos se menee ylös, sä oot sieltä, että jes, mä teen jotain oikein, sekin motivoi. Niin se on mun mielestä hyvä tavalla, että jos sä oot kiinnostunut jostain aiheesta, jos sä mittaat sitä, niin sillä oikeastaan suunnalleen mitä merkitys, se silti motivoi sua. Sä haluat mennä eteenpäin. Sitten yleisesti mittaaminen nyt voi tarkoittaa mitä tahansa. Se voi tarkoittaa vaikka labratuloksia tai pituuden mittaamista tai mitä ikinä. Jos epäillään, että teillä on joku ongelma, niin tämä voi auttaa siihen. Esimerkiksi kunnon unitutkimus voi olla ihan fiksu siinä vaiheessa, jos epäilee, että unessa on ehkä jotain. Tai ehkä halvempi ratkaisu on ostaa vaikka se parisadan euro Oura. Sitten just se, että jos oot jo jollain polulla, sulla on olemassa se urheilutavoite tai hyvinvointitavoite, niin ehkä tästä saa jotain lisäboostia. Tai ihan vaan pelkän muistutuksen, että sulla on se 200 euron kello ja sä katot sitä. Ja sit mä en halua myöntää kellekään, mä ostin tätä turhaa, että mun pitää saada tämä projekti loppuun. Ja sitten ehkä yleisesti, niin monesti sanotaan, että mun pitää lukea tästä tai mun pitää opiskella tästä aiheesta. Ja hyvinvoinnin osalta niin kuin yleisellä tasolla, puhun taas normaalijakauman niin kuin keskiosasta, niin kyllä me tiedetään paljon asioita terveydestä ja hyvinvoidesta. Se ei ole mitenkään niin kuin rakettitiedettä. Se ongelma aika harvoin on se, että me ei tiedetä, mitä meidän pitäisi tehdä. Vaan se on yleensä siitä, että me ei haluta tehdä sitä. Meillä ei ole tarpeeksi isoa motivaatiota. Ja tähän, mistä Markkukin puhuu, että mikä sitten olisi semmoinen motivaattori, niin mulle ei ole siihen antaa mitään. Mä oon niin kuin nähnyt valmentajana niin erilaisia tapauksia ja on sellaisia, että joiden pitäisi paperilla tajuta, että jos te ette nyt tee jotain, niin te kuolette. On sellaisia ihmisiä. Ja jos se ei motivoi tekemään mitään, niin mä en tiedä, mitä siinä tilanteessa pitäisi tehdä. Muuta kuin pohtia omassa päässään arvoja. Mulla ei nyt mikkiä, mutta mä huuan sen takia. Jotakin ikävää, on se, että tässä on jotain kivaa. Ja tämä tuo mun arkeen jotain helpotusta tai niin kuin sä sanoit, että se niin kuin ikään kuin huomauttaa sulle, että nyt sun itse asiassa pitäisi nousta seisomaan tai lähteä lenkille. Niin jos se niin kuin tukee sitä, että sä saat siitä kiksejä, sit kun sä niin kuin, vitsit, pääsinpäs liikkeelle, sain aikaiseksi, niin tämä puoli on mun mielestä niin kuin paljon tärkeämpi. Kun se tavallaan se, niin kuin se, että sua odottaa tuolla tuo musta mörkö ja sä et vältä tätä tautia.
Et niin kuin arjen elämän helpotuksestahan tässä on kysymys. Sä oot ihan oikeassa. Ehkä mä puhun niin kuin ääritapauksista sellaisista, jotka on jo ehkä jollain tapaa syrjäytyneitä tai muuta. Et se vaan, miten edes saadaan heidät kokeilemaan kerran jotain. Että yhteisöllisyys ja kivan pitäminen, niin se on se syy, minkä takia näinkin isosta joukosta on yksi crossfittaja eksinyt paikalle. Eli meillä on siis yhteisöllisiä treenejä, me tehdään yhdessä niitä, me kärsitään yhdessä siellä niissä samoissa treeneissä. Me käydään niin kuin harrastamassa muitakin lajeja yhdessä ja se on niin kuin tavallaan perhe ja meillä on niin kuin hauskaa siellä. Ja sitten siitä tulee se, että jos sun kaverit on menossa sinne treeneen, mihin sä sanoit, että sä oot menossa, niin kyllä sä meet sinne todennäköisemmin. Ja se tekee siitä niin kuin just sen koukuttavan. Mutta sitten on just tällaisia tapauksia, että puhutaan niin kuin ihan siitä, että niin. Mä vielä kysyisin, että sä voit ottaa tuossa esityksessä aikana esille varmaan sitä, että ja tuut siihen ehkä tarkemmin, että minkälaisia nimenomaan tätä yhteisöllistä niin kuin kuvioa tukevia asioita näissä on näissä applikaatioissa. Joo, mä voin sanoa suoraan, että ei ihan hirveästi. Mutta toi on hyvä pointti, koska se on siis mun mielestä esimerkiksi crossfitissä, mikä siinä niin kuin toimii. Yhteisöllisyys, mutta just se, että digimaailmassa me ollaan sen sosiaalisuuden ja totta kai meillä on Facebook ja siellä on ryhmiä ja näin poispäin, mutta se on, sun pitää jotenkin edelleen löytää se. Ja aika harvassa applikaatiossa on mitään tämmöistä, että tässä on sun tukiryhmä esimerkiksi. Mutta on niitäkin. Sitten ehkä hyvinvointiprojekteista yleensä tai hankkeista, siis puhun niin kuin yksilötasolla, nyt mun pitää kiristää tahtia, jotta me päästään tämän maaliin, on se, että ne on vaikeita asioita. Ja aika harva haluaa maksaa jostain palvelusta, joka on vielä niin kuin haastavaa. Että annat rahaa ja sitten sä menet semmoisen, että tämä on vielä niin kuin superhaastavaa. Ja esimerkkinä on se, että me tehtiin yksi hyvinvointivalmennus, missä oli älytön kasa, tämä liittyy palautumiseen, älytön kasa, hyvää materiaalia, työkaluja ja niin kuin pureskeltavaa vaikka viikoiksi ja videoluentoja, vaikka mitä. Ensinnäkin sitä oli niin kuin ihan mahdoton myydä. Ketään ei niin kuin kiinnosta semmoinen superpitkä projekti. Olihan siellä niin kuin kiinnostuneita sitten, ketä me sinne saatiin, mutta se, että me ajateltiin, että tämähän myy kuin häkä, ei myynyt. Meidän paras työkalu, tai ensimmäinen osa siitä, oli tämmöinen PDF, mikä tulostettiin ja liimattiin jääkaapin seinään. Palautumispiste, tämmöinen laskuri tai työkalu. Jos nukkuu unta, nukkuu 8 tuntia, saa 4 pistettä. Ja sitten tuo alapäässä niin toinen ääripää on se, että saa -1 pistettä, jos juo kahvia myöhemmin päivällä. Eli tosi selkeät, yksinkertaiset ohjeet. Tässä on ohjeet. Ja sitten se toinen osa tätä oli tälleen, että sulla on viikko, mihin sä lasket, paljon sä oot saanut pisteitä. Tää sai eniten palautetta, että tätä hän on käyttänyt niin kuin vielä kuukausia tämän valmennuksen jälkeen. Ja miksi? Superhelppo tapa lisätä sitä ja muistuttaa, että miten mä palaudun paremmin. Se oli pelillistetty, se oli suhteellisen helppo käyttöliittymä ja se oli helppo asentaa. Tämä oli niin kuin älyttömän hyvä. Ja aika harva digipalvelu on tällä tasolla. Sitten me tehtiin yhdessä yhden yrityksen kanssa hyvinvointisovellus, aika geneerinen nimi, minkä idea oli se, että me aamuisin ja iltaisin kysytään tältä käyttäjältä, sen ei tarvinnut mennä sinne sovellukseen, vaan me tultiin iholle, kysyttiin muutamia kysymyksiä riippuen sen tavoitteista. Ja jossain vaiheessa tämä projektin vetäjä otti minuun yhteyttä ja sanoi, että he on saanut vähän palautetta näistä kysymyksistä, että tietyt kysymykset, niin ne aiheuttaa vähän negatiivista palautetta. Ja sitten me alettiin miettimään sitä, mikä tässä on pielessä. Ja se pointti oli se, että ne aihealueet, joissa sinä kaipaat eniten petrausta, ja kun sua muistutetaan, jos sä nukut vaikka huonosti, muistutetaan, että hei, kuinka hyvin nukuit, niin kyllä se alkaa ärsyttää, varsinkin jos et sä tee sille asialle mitään. Eli se oikea syy, minkä takia ne kysymykset ärsytti, oli jossain muualla, joka kuvaa vaan sitä, että tämä on aika haastava ja me ei ehkä vielä osata kommunikoida, me tarvitaan tähän varmaan psykologeja mukaan, jotta me saadaan niin kuin tämä viestintä toimimaan näissä sovelluksissa paremmin. Ja sitten just se, että ihmisillä on liian kiire, aito muutos vaatii oikeasti paljon työtä ja se vaatii motivaatiota ja se on supertylsää. Ja tuohon voisi lisätä myös sen, että jos se olisi sulle tärkeää, niin sä olisit myös tehnyt sen jo nyt. Jos et ole tehnyt sitä, niin sit pitää pohtia, että miksi sä et ole tehnyt sitä.
Ja sitten ehkä tämä, mikä mua kiinnostaa eniten ja missä mä näen eniten potentiaalia, on se, että jos me pystytään visualisoimaan sitä, mitä nämä meidän päivittäiset valinnat aiheuttaa. Siinä hetkessä, kun sä kuolaat sen jälkiruoka donitsin perää, niin sulle näytettäisiin, että jos sä jatkat tälleen, niin tämmöinen susta tulee. Sä kuolet 10 vuotta aikaisemmin tai mikä ikinä se olisikaan. Mutta siis se, että jollain tapaa ymmärtäisi niiden valintojen vaikutukset pitkässä mittakaavassa. Ja meidän on helppo heittää tuommoinen termi kuin future self ja sanoa, että sitä pitäisi pohtia. Mutta ei se siinä tilanteessa tule kyse. Mulla ainakin se donitsi niin kiinnostelee enemmän. Ja sitten ehkä se yksi iso oppi itselle, niin ei ole niitä oikoteita. Et valitettavasti niin se on vaan puurtamista. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö nämä sovelluksilla ja palveluilla olisi mitään merkitystä. Kyllä niillä on. Mutta mä sanoisin edelleen, että mä en ainakaan vielä ole keksinyt, mistä se motivaatio ja sytyke ja se tavallaan liikkeelle lähtö tulee. Et se riippuu varmasti tapauksesta ja niitä keinoja on erilaisia. Et se on mulle tämmöisenä insinööritaustaiselle introvertille, niin ehkä se vaikein tapa hahmottaa tai vaikein asia hahmottaa tätä koko ongelmaa. Ja sitten yhteenvetona ehkä toi digitalisaatio tässä hyvinvointimaailmassa. Miten mä näen, että se menee ja tavallaan, miten se on mennyt tähän mennessä. En mä osaa tätä kättä. Mutta ajatuksena se, että nyt kun tulee uusia sovelluksia, ne tulee ensiksi urheilijoille. Sitä kautta ne valuu sinne harrastajille. Ja sieltä sitten niin tyyli mun äiti käyttää nykyään jotain älykelloa ja on ihan innoissaan siitä. Tosin sen mielestä hauskin ominaisuus siinä on se, että näkee tekstiviestit kellosta. Ja kyllä se sitä siis on aktivoinut. Se kävelee mökillä rappusia ihan eri tapaan kuin aikaisemmin. Se on ihan innoissaan niistä rappusista ja pitää niistä kirjaa ja on tietoinen siitä, että kuinka paljon tänään on kiivetty rappusia. Niin onhan siinä niin kuin selkeästi hyviä pointteja, vaikka se porkkana olisikin se, että näkee tekstiviestit kellosta. Mutta sieltä taviksista ne valuu sitten jossain vaiheessa kaikille. Ja mä en usko, että me ollaan niin kuin esimerkiksi älyrannekkeiden tai sykevöiden osalta vielä siinä kaikki kohdassa. Siinä vaiheessa, kun meillä on joku laastari tuossa olkapäässä, niin sit me aletaan olemaan. Mutta ennen kuin se, tai vielä kun se on tämmöinen ja tietyn hintainen, niin me ei olla siinä kaikki kohdassa. Ja sitten tavallaan käyttöliittymän tai sen käyttökokemuksen puolesta, niin se menee samalla tapaa. Eli aluksi on kallis ja vaikea, sitten se on enää kallis, sitten se on halpa ja helppo, ja sitten se on jossain vaiheessa automaattinen. Ja mä tiedän, että jos mä sanon tän nyt ääneen, että siinä vaiheessa kun tulee niitä semmoisia lastuja, mitkä laitetaan tuonne ihon alle, niin mun ensimmäisenä jonossa, niin se aiheuttaa teissä semmoisen reaktion, että ei, älä tee sitä. Mutta mä oikeasti innostun siitä. Se, että meillä on automaattisesti seurataan ihan älyttömästi paljon laajempaa kirjoa meidän elintoimintoon, niin jollain tapaa kiinnostelee. Ja mä uskon, että siinä on niin paljon hyötyä suhteessa niihin riskeihin, mä tekisin sen koska tahansa. Mutta se, että taas, että koska se on kaikille käyttökelpoinen, niin se jää nähtäväksi. Sitten ehkä semmoinen tavallaan yhdenlainen tiivistys, että mitkä tähän koko palettiin vaikuttaa, niin mun mielestä se tapojen tukeminen tai niiden muuttaminen, motivaatio, valintojen vaikutusten ymmärtäminen ja sitten se data on ne tärkeimmät palaset tässä ja siitä se jonkinnäköinen kokonaisuus muodostuu. Sitten se, että jos te mietitte sitä, että meillä on hyvinvointivalmentajia tai vaikka ravintoterapeutti, niin eikö se ole toi sama juttu? Enkä mä sano, että täällä on hyvinvointivalmentajia yleisössäkin, niin en mä sano, että teidän työtä ei 10 vuoden päästä ole, mutta teillä on vähemmän töitä 10 vuoden päästä ja erilaisia töitä. Kyllä näistä niin kuin digitaalisista sovelluksista jossain vaiheessa tulee sellaisia, jotka taklaa suuren osan niistä valmennuskeisseistä. Alkuun tietenkin pienempi ja pitää olla ehkä tällä palvelun käyttäjällä jonkin verran tietoa siitä, mitä tehdään. Mutta sitä tietoakin on helppo antaa sille ihmiselle. Mä uskon, että tuossa voisi lukea tosiaan sovellus tai valmentaja yläpuolella ja puhutaan aika lailla samasta asiasta. Että ainoastaan digitaaliset työkalut on vaan vähän, tai niissä on huonompi käyttöliittymä vielä kuin niissä valmentajissa. Mutta ei kauan. Valmentajat ei myöskään skaalaudu silleen
samalla tapaa kuin nämä sovellukset. Sitten päästään siihen mielenkiintoiseen osioon. Keskusteluun. Tuossa lukee kysymys. Keskustellaan. Heräskö ajatuksia? Onko joku eri mieltä jostain? Tuliko kommentteja, kysymyksiä? Mä nyt tässä jatkuvasti on kyselijänä ja äänes, mutta miten sä näet tämän, kun sä tuossa päätit tähän että hyvinvointivalmentajilla tulee niinku työt muuttumaan, niin minkälainen sun visio on tällaisesta, niinku, käytänyt termiä positiivinen diskriminaatio, joka tarkoittaa sitä, että näitä valmennuksellisia menetelmiä ja myöskin tietyllä tavalla niinku digitaalisuuden maailmaa viedäänkin sinne, niin kuin erityisesti räätälöitynä, joissa ihmisillä on niin kuin aika laaja-alaisia oman hyvinvointinsa ongelmia. Nythän tämäkin on vähän niin kuin eriarvoistavaa, että näitä valmentajia niin kuin kaikkea riittää niille, jotka on niin kuin muutenkin aika hyvässä tilanteessa. Mutta sitten kun me mennään sinne, jotka on niin kuin sosiaalisesti huono-osaisemmassa tilanteessa, siellä on monenlaista mahdollisesti päihteiden käyttöön liittyvää, mielenterveyden niin kuin, ja sosiaalisiin suhteisiin liittyvää niin kuin, huolta, niin kuinka näillä valmennusmenetelmillä ja välineillä saataisiin nimenomaan niin kuin heidän elämänsä polkua tuettua parempaan? Mä sanoisin, että ne ratkaisut on vähän erilaisia. Ja mä käytän nyt tässä vaikka semmoista vertausta, että ilman sovelluksia, niin jos me lähdetään sinne personal trainer, niin ei se ratkaise niitä ongelmia. Ne ongelmat on erilaisia. Ja meidän pitää löytää, ja mä en tiedä aiheesta riittävästi, mutta sanotaan, että siellä on asiantuntijoita, jotka nyt ratkaisee niitä ihminen ihmisen kanssa, niin sinne tulee varmasti erilaisia sovelluksia. Mutta sitten samalla mä sanoisin, että kyllähän hyvinvointi, kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin kyllä siellä on näitä samoja aiheita, mistä mä puhuin. Siellä on ravintoa, siellä on unta ja liikuntaa. Mutta ne ei ole ehkä varsinkaan alkuvaiheessa, niin siinä keskiössä. Ja nyt on ollut itse asiassa mielenkiintoista nähdä, niin on tullut hyvinvointivalmentajia, jotka on lähtenyt pureutumaan myös tällaisia asiakaskuntia. Juhani Pitkänen esimerkiksi tekee tosi hyvää duunia tuolla saralla. Niin mä luulen, että sinne tulee vain erityyppisiä sovelluksia. Ja me puhuttiin tästä aikaisemmin puhelimessa Villen kanssa, niin mä sitä pohdin vähän, että miten tämmöisissä, niin kyllä mä aloin taipumaan siihen, että sinne tarvitaan jotain ihan muuta kuin mitä me nyt tehdään tällä tavalla urheilukulmalla. Siellä. Joo, Heini Liimatainen Vetreelosta, terve. Nyt on meillä hyviä välineitä helposti mitata sitä liikuntaa ja unta, mutta miten sitä ravintoa saadaan sitä dataa kerättyä? Onko siihen tulossa mitään uusia innovaatioita maailmalta? Sanoisin, että on, mutta mä en ole ihan vakuuttunut niistä vielä. Et siellä on ihan tämmöisiä Star Trek-skannerityyppisiä, että sä skannaat sun ruokaa ja sitten se kertoo sit jotain, mutta mä en ihan vielä pidä sitä varmana ja toimivana ratkaisuna. Et tällä hetkellä se on valitettavasti se ravintolaskuri tai jollain tapaa arvioidaan sitä, mitä ollaan syöty, mutta siihenkin löytyy, Suomesta löytyy tämmöinen Meal Logger-niminen palvelu, jossa otetaan valokuvia ruuasta, ja aikaisemmin siellä oli valmentaja, joka arvioi siitä summassa suurin piirtein, mitä siinä on, ja antoi palautetta siitä. Nykyään siellä on tekoälytaustalla, joka pystyy arvioimaan energiamääriä ja proteiini- ja hiilihydraattimääriä kuvasta. Eli kyllä sielläkin tapahtuu, mutta sanoisin, että se ravinto tulee vähän perässä. Tuossa on niin paljon hankalampaa seurata, mutta ehkä sinnekin joku lastu tuonne nieluun, niin sillä saataisiin riittävästi tietoa. Muita kysymyksiä? Meillä on hyvin aikaa. Oli liian nopea. Joo, morjesta. Pia Niilola Sininauhaliitolta ruokajonosta osallisuuteen hankkeesta Sokran toimintalinja vitosen tyyppejä, eli vähäosaisuuden ja asunnottomuuden äärellä. Itse työskentelen vahvasti nimenomaan semmoisten digitaalisten kuilujen kaventamisessa. Ja mulla jäi mä huomasin sen, mitä mulla kävi tässä, kun mä kuuntelen sinua, niin mun ensimmäinen ajatus on, että mä kuiskailin kaverille tässä, että mulla nousee verenpaine. Että me puhutaan hyväosaisista ihmisistä, hyväosaisille ihmisille räätälöidyistä palveluista, jotka mun näkökulmasta aiheuttaa sen, että se kuilu sinne NS-huono-osaisuuteen kasvaa.
niin miten sä tämmöisenä niin kuin härpäkeproona ja digitalistana ja tätä kautta ajattelemalla, niin miten sä näet sen, että millä tavoin me lähdetään kaventamaan sitä kuilua sen hyvinvoinnin maksimoinnin äärellä digitaalisesti versus se, että meillä on tämä huono-osaisuus. Siellä vähän Tervahaudan Markku jo asiaa avasikin, mutta avaa mulle tätä ajatusta vielä vähän enemmän. Joo. Ensinnäkin, mulla ei varmasti ole mitään oikeaa ratkaisua muuta kuin se, että maksetaan lisää veroja ja että niiden verorahojen käyttö pitäisi olla järkevämpää ja niitä pitäisi kohdistaa niihin oikeisiin niin kuin kohteisiin. Se on varmaan niin kuin se mun virallinen vastaus. Mutta mä sitten samalla olen samaa mieltä, että se tulee todennäköisesti kasvamaan se kuilu. Koska jos mietitään niin kuin hyvinvointia, esimerkiksi mitä Jenkeissä tehdään kantasolujen kanssa esimerkiksi, niin siellä pystytään hoitamaan kantasoluilla, on sitten Jenkeissä tai pitääkö mennä Meksikon puolelle, niin pystytään hoitamaan ihmisiä, niin kuin, käytännössä vaikka jos sulla on polvirikki, niin me pystytään korjaamaan se niillä. Mutta ne on niin kuin silleen 100 000, 500 000. Mullakin on niin kuin se kuilu, en mäkään, niin kuin, mä haluaisin käyttää niitä, mutta en mä voi käyttää niitä. Mä haluaisin mun olkapää kuntoon, mutta ei se onnistu. Enkä mä tiedä, ei tää ole niin kuin reilua, mitä maailmassa tapahtuu, mutta ei mulla ole siihen myöskään niin kuin silleen, että tämä on mun mielestä se polku, miten näitä pitää, aina kun tulee uutta teknologiaa, se on kallista, ja sieltä se hiljakseen alkaa valua sinne alaspäin. Meidän pitää olla hereillä siinä, että me ei vaan lopeteta sitä niin kuin halpuuttamista tai unohdeta kokonaan, että meillä on tämmöisiäkin käyttäjäryhmiä. Eli se pitää mielessä koko ajan, mutta että kyllä siellä tulee aina olemaan kalliita sovelluksia, mitä kaikki ei voi käyttää. Yes, tässä, siellä, no niin, yes. Joo, kiitos Antti. Ja kiitos. Niitä lämmittää sydäntä aina nähdä kehoneet jutut. Sieltä on moni hyvinvointitoimija ponnahtanut itseni ja itse mukaan lukee ja moni muukin varmaan tässä olisi. Ja esitykset samaa mieltä, että oma tausta tosiaan, että ensin polte seurata ja testata kaikki laitteet ja kaikki appit ja nykyään työnkuvaa jopa. Ja on kaikista samaa mieltä. Mutta kysymys siitä, että niitä... Että mun mielestä vähän, kun mä mietin, on sellainen visio ja pitääkin kehittää niitä yhä parempi, että miten asiat tehdään paremmin, niin totta kai tulee semmoisia, että miten me päästään yhä laajalaisempaan tilannetunnistukseen, niin kuin eri elintapoja käsitellään samaan aikaan ja pystyttäisiin eri tilanteissa ohjaa monia ihmisiä eteenpäin. Ja nämä visiot on helppo luoda, että se ei ole niin kuin hankala. Haaste on tietysti sitten oikeastaan tulee kustannuksista, että kun me lähdetään vähän miettimään sitä, niin rahasummat nousee äkkiä tosi isoksi. Ja mun mielestä se näkyy siinä kentässä, että sitten meillä on, niin on tämä syömisäppi, meillä on ihan hyvä meal-logger ja meillä on ihan hyvä joku muu, mutta eihän tämmöisille oikeastaan käyttöä käytännön työssä. Niin kun meidän pitäisi saada mahdollisimman, tai on käyttöä, mutta me haluttaisiin sinne mahdollisimman paljon pelaa yhteen, niin onko sinulla jotain ajatusta siitä, että miten sais, kun me haluttaisiin ei pelkästään syöminen, liikunta, uni, kun ei niilläkään oikein pääse, niin pääsee alkuun, mutta ei nyt pääse pitkälle, siihen pitäisi saada vielä muuta elämää mukaan, niin kuinka paljon tämmöiset maksaa ja kuinka isoja kehityshankkeita nämä sun näkökulmasta on? Koska mun kokemus, kun näitä on tehnyt, niin tosi hienoja visioita, fiksut ihmiset pystyy tekemään, mutta kyllä me aika äkkiä jossain vaiheessa törmätään siihen, että rahat loppu kesken ja jäi vähän puolivillainen tuote. Niin pystytkö sä visioimaan tähän? Mä odotan, että sulla on rahaa eikä ratkaisuja, mutta tätä niinku laaja-alainen versus yhden asian äppiä ja tämä kustannuspuoli. Joo, hyvä kysymys, tosi hyvä kysymys. Mä sanoisin ehkä heti tuohon alkuun silleen, että Facebookihan haluaisi, että kaikki katsoisi kuvia ja videoita siellä, mutta silti meillä on YouTube ja Instagram, ja tosi jonka Facebook omistaa. Että semmoinen, että sä taklaat kaiken yhtä hyvin kuin se erikoistunut yritys, niin se ei ole mahdollista. Mutta mä sanoisin, että tuossa mun lähestymistapa olisi ehkä rakentaa erilaista kattovalmennusta ja applikaatiota, ja sitten kun me tunnistetaan, että hei, että sulla on unen kanssa vaikka ongelmia, niin sitten me ohjataan sut käyttämään tätä, ja kun ne on suurin piirtein korjattu, niin sitten sä palaat takaisin tai unohdat sen yhden uniäpin sieltä ja jatkat täällä ylhäällä sitä valmennusta. Et ne, mä sanoisin, että ne on niinku eri ongelmia, mitä yritetään ratkaista, että toki se olisi mahdollista taklata kaikki, mutta se olisi epätodennäköistä, ja mä teen jonkin verran startup-mentorointia, mä sanoisin, jos sulla olisi tämmöinen startup-idea, että älä tee sitä, että siinä ei ole mitään järkeä, mutta toki se on mahdollista. Mutta siihen mä ehkä niinku sanoisin tähän THL-kulmaankin, niin, tai julkiseen puoleen, mitä yleensä näkee, niin tulee just hyviä visioita ja on hyvä tarkoitus ja ajatellaan, että tämmöistä me tehdään. Niin se ei voi olla täällä kallista, kallis ja vaikea kohdassa. Sen on pakko olla täällä loppupäässä, missä on automaattisesti helppoa ja halpaa.
Jos me yritetään niin kuin tehdä joku kehityshanke, missä tehdään vähän liian vaikeita juttuja, mitä siitä seuraa? Huono palvelu, mitä kukaan ei käytä. Ja vaikka tässä, niin annan vähän palautetta, vaikka tässä puhuttiin Omakannasta, että se näyttää vähän sinne päin, ja sehän toimii tosi hyvin, se on mun mielestä loistava palvelu, mutta silti pitää olla hereillä tässä siinä mielessä, että kuluttajasovellukset alkaa olemaan sillä tasolla, että meidän on pakko niin kuin tavallaan kilpailla sen Facebookin käyttöliittymän ja YouTuben käyttöliittymän kanssa, koska kun ihmiset tottuu hyvään käyttöliittymään, niin vaikka se motivaatio olisi suuri, että sun labratulokset on täällä, niin silti se ärsyttää ja jossain vaiheessa se loppuu tai tulee joku toinen kilpailija siihen viereen, jolla on paljon kivempi käyttöliittymä. Niin kyllä toi niin kuin käytettävyys ja kaikki tämmöinen pitää olla silleen tosi, tosi paljon esillä. Se meni jo sivupolulle, mutta... Antti, mä kysyn tähän väliin sulta yhden kysymyksen just tuosta, että miten sä niin kuin ajattelet, että kun tässä just yksityinen puoli tuottaa näitä sovelluksia kiihtyvällä tahdilla, ja julkinen puoli yrittää jotain, mutta onko sulla niin kuin, ja tekee ehkä kalliilla ja kankeasti, niin miten ne julkinen ja yksityinen saataisiin niin kuin toimii paremmin kimppaan? Onko sulla jotain kokemusta siitä, mikä olisi onnistunut projekti, tai miten tätä voisi niin kuin koordinoida? Se on haastavaa, se on nykyään helpompaa kuin se oli aikaisemmin. Aikaisemmin ehkä kulttuurierot tällaisten yritysten välillä oli, tai julkisen puolen ja yritysten välillä oli niin isot, että se tuntui just kalliilta ja kankealta, ja sitten lopputulos oli huono, niin ei se ollut oikein järkevää. Mutta nyt esimerkiksi noiden rajapintojen avaaminen ja on niinku datan avaamista ja muuta, niin nämä on niinku ne työkalut tavallaan teknisellä puolella, mitkä kannattaa ja mitkä niinku toimia on ihan hyviä. Mutta sitten mä toivoisin julkisen puolella, että ehkä vähän vielä ketteryyttä, vaikka kulttuuri on parantunut, niin pitäisi olla ehkä vieläkin ketterämpi. Ja sitten miten yritykset saa kiinnostumaan vaikka jostain niinku julkisen puolen hankkeesta, niin on raha. Että jos te integroidutte tänne, niin saatte rahaa, jos se on niin kuin se tarve, että me halutaan tänne yrityksiä. Toinen vaihtoehto on tehdä sitten jollain tapaa heille muuten kiinnostava. Että joku porkkana siinä pitää olla, mutta olen nähnyt paljon julkisen puolen rajapintoja ja tällaisia, mitkä on vaan niin työläitä ja sitten se saatu arvo on niin pieni, että ei se vaan niin kuin ole järkevää. Mutta mä luulen, että toikin menee koko ajan eteenpäin. Ja toki sitten taas niin kuin yksi semmoinen kulma tuohon on nuoret, uudet startupit, jotka on sitten taas julkisen puolen näkökulmasta, niin ne on varmasti myös riskisijoituksia. Että jos me lähdetään tekemään yhteistyötä jonkun uuden startupin kanssa, todennäköistä on, että sitä ei vuoden päästä enää ole. Niin onko se jotenkin tällaiseen teidän kulttuuriin ja syklittää niin nopeuteen niin liian nopea kuolinaika yritykselle? Onko se liian iso riski ja tällainen? Niin sitä pitää pohtia. Mutta ehkä just tuossa muutamia ideoita. Mulle tuli tähän kommentti mieleen, että toinen motivaattori tämmöiselle oikein isolle yrityksellehän voi olla tämmöinen yhteiskuntavastuu. Tuleeko sulle mieleen mitään tämmöistä vaikka, no mä mietin tätä sosiaalista mediaa, koska sosiaalisuus ja yhteisöllisyys, sehän on tosi tärkeä osa meidän hyvinvointia, niin ootko sä kokenut, että nämä isot somejätit miettis sitä, että tuottaako se semmoista niin sanottua hyvää yhteisöllisyyttä, tai onko se tehnyt jotain muuta semmoista komponenttia tänne somepalveluun, joka lisäisi jotenkin hyvinvointia tai terveyttä? Mä kävin mielenkiintoisen keskustelun mun yhden työntekijän kanssa. Se sanoi mulle, että Facebook ei luo mitään arvoa. Ja mulla oli hetkinen, että se oli sitä mieltä, että se vaan niinku riistää kaikkea ja näin poispäin. Sitten mä selitin sille, että itse asiassa mun niinku leskenä oleva äiti, joka viettää suuren ajan ajastaan mökillä. Jos ei sillä olisi Facebookia, se ei tietäisi mitään, mitä sen kaveripiirissä tapahtuu. Sillä olisi tosi vaikea, niin kuin, että se olisi sunnuntaisen puhelu ja se olisi se kontakti. Mutta toi helpottaa sitä, että se pystyy pitämään ihmisiin yhteyttä. Ja mä sanoisin, että se on niin kuin semmoinen sosiaalisen median niin kuin puolella niin kuin semmoinen iso juttu. Ja ne on itse asiassa tekee varmasti paljon hyvää, vaikka se välillä näyttäytyy meille, että ne ohjaa meidän äänestyskäyttäytymistä ja näyttää meille ikäviä mainoksia, mitä me ehkä välttämättä haluttaisiin näyttää, nähdä ja näin poispäin. Mutta isot yritykset on isoja yrityksiä, niillä on varmasti kaiken näköisiä tällaisia kampanjoita, missä he näkyvät hyvin tai hyvänä ja auttavat. Mutta mä sanoisin, että isot yritykset ei ole ehkä se, ketä teidän pitäisi, niin kuin, kenen kanssa teidän pitäisi tehdä juttuja, vaan keskisuuret ja pienet. Hyvä. Oliko vielä muita kysymyksiä, mitä ei oltu huomattu bongata aikaisemmin tai kommentteja?
jotenkin kun kuuntelen tätä keskustelua, niin tulee semmoinen olo, että pitäisi olla tämmöinen yleinen elämänhallinta-appi. Se meidän hyvinvointisovellus oli aika lailla se, ja voi sanoa, että se ei toimi. Okay. Mietin niin kuin sitä, kun sitten se sovellus, otetaan kohta kysymys tuosta, se sovellukset voi olla aika hyviä ja yksinkertaisia, mutta se ihminen on jotenkin se heikko lenkki siinä. Se pitäisi vielä saada niin kuin koulutettua siihen, että miten se osaa käyttää sitä tai ylipäätään niin kuin hallita elämäänsä hyvin muuttuvissa tilanteissa. Singulariteetti tulee kohta, niin se ihminen poistuu siitä kuviosta. Okei. Tuolla oli kysymys. Aija Lähdesmäki, Kuntien Tierasta. Ihan sellainen kommentti vaan tähän näin, että meillähän on oikeasti olemassa jo hyviä appeja. Me ei tarvita lisää appeja ihan tuolle nopeasti ajateltuna, mutta se mitä me edelleenkin tarvitaan ja minkä varmaan kaikki tässä huoneessa tietää on se, että me tarvitaan sitä toiminnan muutosta ihan jokaiseen yksikköön, jokaiseen pisteeseen, mitä löytyy ja sitä niin kuin julkiselta puolelta varsinkin, että me niin kuin tarkemmin ehkä mietittäisiin sitä, että miten me hyödynnetään jo niitä olemassa olevia appeja. Et kyllähän me tarvitaan sitä yhteisöllisyyttä, me voidaan käyttää niitä appeja jo siihen, että me niin kuin sen toiminnan muutoksen myötä sitten hyödyntämällä niitä appeja niin saadaan oikeasti aikaiseksi hyvin paljon. Tosi hyvä kommentti. Joo, se on hyvä kommentti. Ylipäätään se, että miten ne löytyy tai edes löytää ne appit. Mulla tuli mieleen semmoinen asia, mitä unohdin kertoa tuohon disclaimeriksi alkuun, niin mä oon myös sitä mieltä, että ammattilaisten rooli on tosi iso, eli ootte varmaan kuullut biohäkkäjistä ja näin poispäin. Mä oon sitä mieltä, että jos joku asia on sulle tärkeä, niin se ei ole niin kuin häkkäyksen arvoinen. Häkkäys on niin kuin tämmöinen oikotie, niin sitä pitäisi oikeasti tehdä fiksusti. Ja kääntöpuoli näissä sovelluksissa on se, että ihmiset itse diagnosoi liikaa ja menee lääkärille ja kertoo, että mulla on tällaiset ongelmat ja mun pitäisi olla tämmöinen lääke tähän vaivaan. Ja se ei ole mun mielestä niin kuin missään nimessä järkevää tai kannustettavaa, niin tämmöisen disclaimerin halusin tässä lopuksi sanoa. Joo. Vielä tuli yksi tämmöinen detalji, tai no en tiedä onko se detalji. Me puhutaan varsinkin tässä osallisuuden edistämisessä niin asiakasosallisuudesta ja siitä, että asiakkaat pystyy myös vaikuttamaan niihin käyttämiinsä palveluihin. Niin onko sulla tietoa, että jos meillä on nyt joku palveluntuottaja, jolla on sitten joku digitaalinen sovellus, niin kerääkö hän myös sitä kautta jotain tietoa, jolla hän sitten tämä toimija kehittää sitä palvelua? Eli pystyykö niin kuin asiakkaat tavallaan sitä sovellusta käyttämällä myös vaikuttamaan siihen sovellukseen tai siihen palveluun? Se riippuu varmasti palveluntuottajasta, mutta kyllä me seurataan esimerkiksi tosi tarkkaan sitä, että kun meillä on paljon ideoita ja asiakkaalla on ideoita, että tämmöinen ominaisuus on vaikka tosi tärkeä. Tämä voi olla teidänkin sovelluksissa olemassa, että tämä pitää olla täällä. Sitten kun katsotaan dataa, niin kukaan ei käytä sitä. Että se on vaan niin kuin täällä ollut tärkeä juttu, mutta käyttäjät ei käytä sitä. Ja saattaa löytyä, että tämä yksi juttu, mikä oli aika pienessä roolissa, niin tämä on itse asiassa isoin, mihin ihmiset niin kuin käyttää eniten aikaansa. Ja mä sanoisin, että nykyään, kiitos GDPR, niin ollaan paljon tarkempia siitä, mitä dataa kerätään ja ei yksilöidä enää. Et se oli jossain vaiheessa, niin nähtiin niin kuin ihan käyttäjästatseja siitä, kuinka paljon joku tietty käyttäjä käyttää aikaa jonkun palvelun parissa. Ja hauskana tarinana voin kertoa tässä, että enää me ei sitä seurata, mutta siis aikoinaan seurattiin, niin WordConnectissa 38 tuntia viikossa oli isoin aika, mitä yksi käyttäjä käytti. Mä en tiedä, oliko se Jussi, mutta siis käytännössä koko työviikko meni siellä meidän palvelussa. Et siellä on niinku myös, sä voit koukuttua tällaisiinkin sovelluksiin vähän liikaa, ja sekään ei ole mun mielestä hyvä juttu. Mutta joo, varmasti keräävät dataa. Ja sitten mä sanoisin, että yksi tärkeä, varsinkin jos sovelluksia tehdään, tai jos mietitään, että miten tätä voitaisiin parantaa, niin on se, että pyydetään käyttäjiä käyttämään teidän edessä sitä, ja katsotaan selän takaa, mitä ne käyttää, ja jutellaan niiden kanssa, että ne on niinku niitä isoja asioita. Varsinkin jos joku ei käytä, ei ole ottanut käyttöön sitä sovellusta, niin mennään kattoon sitten, miksi se käytää ja mitä sä teet muuten ja jutellaan niiden ihmisten kanssa. Et sitä kautta yleensä tulee ne löydökset, että me ollaan muuten niin kuin oman pään sisällä ja omien ajatusten kanssa liikaa. Et menkää sinne ulos ja jutelkaa niille teidän käyttäjille. Vielä kysymyksiä? Oliko vielä kysymyksiä ja kommentteja? Täällä on yksi. Yes. Kokeillaan nyt, kun aikaa on. Tarttuen tähän, että ihminen on se ongelma, että ei ole täydellisiä, niin insinööriajatuksissa ehkä helposti
sattuu joskus ajattelemaan, että ihmisen ideaali olisi sellainen deterministinen tilakone, joka vaan tekee siirtymiä tilasta ja tilanteesta toiseen. Ja sitten käytettävyyttä ja saavutettavuutta tarvitaan sitä varten, että kun me ei olla täydellisiä, niin jollain tavalla meidät pitäisi saada onnistumaan siinä tarkoitetussa niin kuin tavassa toimia, että me oltaisiin enemmän kuin se deterministinen tilakone. Jos on vähän humaanimpi lähestyminen ihmisen luonteeseen, niin tällainen niin kuin ajatusmalli saattaa herättää jonkinlaista ajatusta, että ikään kuin tässä pyritään jonkinlaiseen kontrolliin. Elikkä tällainen itsensä mittaaminen ja sen pohjalta ratkaisujen tekeminen on jonkinlainen kontrollisuhde. Miten tässä saataisiin enemmän sellainen ehkä hoivaava tai avustava suhde noin niin kuin ihmisen mielessä? Se liittyy mun mielestä just siihen valmennuskulmaan ja siihen, että mitä mä kävin siitä Future Selfistä läpi. Periaatteessa että se, että sulle avataan erilaisin keinoin se tavallaan, mitä nämä sun valinnat todennäköisesti tarkoittaa. Ja siinä on myös sekin, että sitten Ouranen ajatus oli jossain vaiheessa, että se kertoo sulle juttuja ja kyseltä jotain tulee oivalluksia. Että ootko huomannut, että näin ja näin ja näin. Ja se on niin kuin paljon mun mielestä humaanimpi lähestymistapa. Ja vaikka mä ymmärrän tämän hyvin tämän näkökulman, että tästä voi tulla tämmöinen hieman psykopaattinen mielikuva, mutta tosi humaanisti mä itse yritän suhtautua. Ja se, että vaikka me kuinka yritettäisiin olla koneita, niin ei me olla. Niin kuin se, että mä haen itse dataa, josta mä voin ehkä oppia jotain, ja mulle se ehkä on enemmän se sama juttu, kun meille ärsyntyy joku niihin kysymyksiin, että kysytään tätä samaa juttua, niin kyllä mua ärsyttää se, kun mä katson joka aamu, että taas nukuin huonosti. Et mä yritän motivoida itseäni, enkä silleen, että mä haluan kontrolloida kaikkea, mä haluan vähän elää paremmin, se on ehkä sille mulle, mutta et kyllä mä oon ehkä enemmän silti insinööri mielellä liikenteessä. Mutta on hyvä pointti ja mun mielestä se liittyy siihen valmennukseen ja se, että valmentajat on hyviä nimenomaan siinä humani puolessa ja se on heidän etunsa vielä hetken ajan. Moikka. Mä oon tämmönen äärimmäisen kiinnostunut terveysteknologiasta ja opiskelen sitä parhaillaan. Mahtavaa. Ja sen lisäksi, että haluan mainita, että mä en alleviivaa sitä sun mainintaa tuossa, että hyvinvointisovellukset, monet niistä ei tarjoaisi yhteisöllisyyttä. Sen lisäksi mulla on itsellä sellaisia palveluita ja mä voin saada sieltä treenikavereita, pyöräilykavereita, juoksukavereita, monenmoisia. Siellä voi jakaa vinkkejä ja omia tuloksia ja muita. Se kalskahti mun korvaa, halusin sen sanoa, koska... Joo, ehkä siinä on se, että niin kun esimerkiksi jossain Garminin palvelussa, mä tiedän, että ne on jossain siellä syövereissä, mutta ne ei ole kovin niin kun isosti esillä siinä. Joo. Ja mä veikkaan, että se on niin kun käyttölukemissa, niin se on hyvin pieni osa sitä. Mutta onhan niitä, mä vaan näen, että mä sanoisin, että kaikki Facebook-ryhmät ja sellaiset on monelle ihmiselle lähestyttävämpiä. Joo. Se on ihan oikeassa. Mutta oli mulla toinen, sitten mulla tuli tuossa mieleen, kun just puhuttiin, ja tässä edelleenkin rouva taisi viitata just siihen, tai toisiksi edellinen, että kun näitä sovelluksia on tosi paljon, niin kun meillä on näin valtava hyvät nämä omakannat ja muut, johon on ihmisillä pääsy, ja vaikka on oletus tällä hetkellä, että kaikilla on älypuhelimet, joskaan ei niin, että kaikki välttämättä niitä pystyy käyttämään. Meillä on ikääntyvä väestö ja se tulee olemaan ongelma, mutta ihan yhtä lailla odotetaan, että monet pääsyliput, matkaliput, muut, niin kaikilla on puhelimet. Niin toisaalta eikö olisi ihana, kun meillä on upeita tekijöitä Suomessa ja on suuntoa ja muuta, että lähtisikin jotkut isot yritykset tekemään yhteistyössä sit julkisen kanssa sitä, että jonkun omakannan tai omaolon kautta, niin sitä myöten ihmisillä olisi pääsy sit puhelimissa ja sitten se tulisi niinku semmoista kautta semmoinen kaikkien saataville oleva julkinen palvelu. Olisi ja vielä upeampaa, jos vielä ulkomaalaiset tekijät innostus kanssa. Mutta sitten siinä on se kysymys, että miksi ne ei innostu. Niin, sitä täällä voi kysellä nyt. Mä sanoisin, että ne ei ole vielä riittävän isoja näille tekijöille. Se käyttömäärät ei ole riittävän isoja, ne ei näe sitä lisäarvoa. Tai sitten siellä ei ole vaan rahaa, minkä takia se maksaa, että se tehdään. Ja sitten tuossa on vielä se, että kaikki nämä firmat yrittää pitää viimeiseen asti kaiken mahdollisen datan, mitä ne saa siitä ihmisestä itsellään. Että se ei ole ensimmäisenä niiden intressilistolla antaa sitä jonnekin muualle. Se on totta ja se vaatiikin sen tähän tulevaisuuteen, että se raja korvataan rahalla. Nimenomaan. Joo. Kyllä.
Hyvä, hei, kiitos. Meillä alkaa aika loppua. Otetaan yksi nopea kommentti ja Antti voit vastata siihen ja sitten meidän pitää alkaa siirtyä seuraavaan. Sitten mä oon hiljaa. Joo, kiitos paljon. Anniina Kelan kantapalveluista. Oikeastaan ei ole kysymys, vaan kommentti tähän edelliseen, että tosiaan Omakannan oma tietovaranto on semmoinen paikka nykyisin, mihinkä voi näistä hyvinvointisovelluksista tallentaa tietoa. Eli sen on tarkoitus koota erilaisia niin kuin eri sovelluksista niitä hyvinvointitietoja. Eli tavallaan siinä on sitä ajatusta, mistä puhuttiin, ja sitten myös Omakantaan jatkossa voi ihan niin kuin näppäillä niitä hyvinvointitietoja, ettei tarvitse olla sovellusta käytössä. Eli tämmöisiä niin kuin tälläkin hetkellä mietitään ja toivotaan, että ne lähtee sitten lentoon jatkossa. Joo, ja siis olen tietoinen tästä, mutta mulle se vaatii sen, että se menee automaattisesti sinne jollain tapaa, niin, mutta sekin varmasti jossain vaiheessa sinne tulee. Hyvä, kiitos tosi paljon. Täällä oli kiva olla.